Ja tervetuloa taas Minecraft Pocket Edition osa 3. Ja niin kuin näette, niin mä oon tää tekemässä tämmöstä kaivosta, tai on tehnyt jo. Silloin löytyi vaan niinku ironia ja niin edespäin. Ja mä oon kuvannut tätä nyt monta kertaa, kun tää hiton kuvausohjelma, niin tää on koko ajan tämä fucking kamera tai no mikä onkaan niin bugottanut niin hitossi. Joo. Ja tässä toisessa päivityksessä, niin siinä niin tuohon tarvitsee laittaa tortsi. Niin siinä toisessa päivityksessä, niin siinä tulee jo noi, mitä ne nu on, ne hiton, en mä nyt osaa sanoa, ne päivitykset. No mä taisin kertoa sen jo. Ja niin edespäin. Näkyyköhän tää teidän mielestä? En tiedä. No nyt se näkyy. Joo. Juu, ja sitten myös tykätkää, eli tykätkää tämä. Niin. Sitä ei tarvitse ilmaista tässä niin. No niin, mutta niin. No niin, mutta niin. Joo, niin. Joo. Että tykätkää ja tilatkaa, niin voi tulla lisää näitä. En mä jaksa ihan näitä tehdä, jos täällä ei ole yhtään katsojiakaan, niin ihan turhasti sitten on alkaa tekemään, kun niin. Sori, mä olin hiljaa tässä, koska mä mietin, että jotain. Joo, no kattokaa, tässä on niinku rajat. Rajat on tässä. Jännää, eikö ookin? Joo. Ja sitten myös kyllä tykätkää. Ja niin, jos tulee 10 tykkäystä, niin kyllä teen lisää. Ei sitä voi kyllä kieltäytyäkään. Mitä Petrokkia? En oo tiennyt, että näin pian. Hemmetti. Ei pentele. Mä oon tyhmä, älkää ihmetelkö. Idiootti. No eihän tässä ole ääniäkään. Mä oon ihan sen tyhmä. Niin. Jos tästä löytyisi timanttia. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Baby, oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Okei, laulata sen enempää ja muistakaa sitten tykätä, tai tulee kuolema, niin sanotusti. Totta kai se aina tulee käymään, niin en sitten voi kieltäytyäkin. Mä luulen äsken, että mä hakkaan tuolla ihmeen tikulla. Mä oon tyhmä. Mä oon iso tyhmä. Iso tyhmä. Iso tyhmä. Idiootti. Joo, ei jaksa mennä. Joo, ja niin kuin sanoitte, tai niin kuin sanoit, että jos tulee 10 tykkäystä tai 4 tilausta, niin kyllä ala jatkaa ja on kyllä kuvaa muitakin pelejä, että jos vaan tykkäätte ja sillai, kumminkin mulle tulee sellainen paska, ihan helvetin paska. Joo, niin, totta kai. No en mä nyt ihan maailman paras tubettaja ole, mutta en mä tiedä. Yeah.
Mä kuvaan sitten GTA IV:stäkin ja GTA V:stä. Jos vaan haluatte. Totta kai te haluatte. Totta kai. Mitä Steve sanoo? No perkele, totta kai. No niin. Sittenhän se on hyvä aloittaa oikein tubettaja. Eikö se ole ihanaa? Joo, mutta mitä mun piti sanoa tehdä? Mitä teen? Täällä on tämmöstä 15. Ei, kato, kyllä mulla on ihan hitto. Mitä hittoa mulla on tommoset? Mitä hittoa? Ai yksi airon. Mulla on saatava 3 aironia tosta. Niin mä saan tai ei ku 5 aironia. Ei tuu mitään. Helvetti. Mitä? Toimi. Yes. Oh yeah. Joo, tää nukkuu nyt, jos ette näe. Joo, ja sillain päin pois. Mitä hittoa mun piti tehdä? Kertokaa mulle. Mä niin, että te käytiin. Helvetin urpot. Mä sain 4. Ehkä mä teen sen hakun. Tekisinkö hakun? No tehdään perkele hakku. Joo, sä oot aina oikein säijä. Mitä on kivaa? Oho. Tää on todella kivaa. Okei, no niin, lähdetääs nyt. Jättämään baarin aikaa. Niin. Ihmeellistä hakata jollain niinku semmosella tämmöisellä jutulla, että se menisi heti paskaksi, jos hakkais niinku, että anteeksi kun mä kirosin, mutta nyt oli pakko kirata, koska nyt ärsyttää niin hemmetissä. Jokin asia. Joo. Voi hitto, mua käy kateeksi MR-jallu. Jos se kattois tätä nyt, niin kyllä mä olisin iloinen. Iloinen niinku possu juoksisi. Tai niinku niin iloinen niinku possu, kun se juoksee pellolla. Eikö se niin messä riimi? Oh yeah, that's right man. Yeah, oh yeah, motherfucker. Joo. Oh shit, motherfucker. Oh man, motherfucker. Nice, you made fatty motherfucker. Joo, jos näette tämän jakson, niin, tai tämän, niin se on jakso, niin vittuilkaa mulle. Vittu. Tein tänne ihan päin. Turpakin. Ismo turpakin. Ole hyvä ja häivä. Pippuleiskaus. En huomauttanut tosta kiroamisesta. Joo. Totta kai. Se muuten se business kulje muuta kuin äänellä. Niin, me ollaan ihan oikeissa aina. Kaikki ihmiset. Kaikki, jotka tästä videosta tykkää, niin ne on ihan oikeissa. Joo. Haista paskan mies. Tai nainen.
Mitäköhän tästä? Joo. Tuommoista paskaa. Loloska. Sitten ironit likoon. Noin, nyt se toimii. Onpas mä hyvä tässä Minecraftissa. Yeah, that's right. Oh yeah, se saa siinä mennä noin ja mä teen. Joo, sitten mä teen stikkejä. Joka. Noin, niin kuin näettekin. Joo, ehkä mä oon pitänyt tätä vähän alakkulmasta näin, mutta eikä sitten ei tänne haittaa. Pikkuriikkinen. Kuinka paljon. Paljon ironeita mulla oikein on. 8 ironia, vau. Fuck. Ei helvetti. Tein ihan väärin. Toi ironi jää persuksi. No ja nyt mä tehdä iron miekan, iron hakun ja iron hakun. Noin. Laitetaan nää idioottikivet tänne. Loloskaa. Joo, peftiepi. No. Boring. Ei kiinnosta mua yhtään. No, miksei se ottanut sitä? Iron Sword. Paskimpia miekkoja, mitä voi maailmassa ollakin. Ja tuolla ajetaan toitsi. Onpa sokea. Joo. Mä oon aika sokea. Terve. Pitää kaivaa sitä vanhaa pappaa. Oi, älä nyt alkaa niin minua. Älä sinä äijä siinä kun. Kiitos, mä oon varas. Kyllä. Eiköhän lopeteta se video tähän. Hei. Tykätkää tai saatte miekasta.